Tarmo on pärjännyt hyvin viime aikoina. Ja Tarmon joukkuetta kannatan yli kaiken. Sitä venäläistä joukkuetta vastaan hävisi 10 pistettä viimeksi. Niin se on hieno saavutus jo. Ja nämä vahvistukset tässä mitä on, nämä on hyviä miehiä. Ne ymmärtää meitä ja me ymmärretään heitä. Saisiko vettä? What is he talking about? Hey man, I don't speak Finnish, man. You gotta come over here. You gotta speak English. Kato tolle. Nelitassulle vettä. Mä en osaa heidän kieltä eikä he osaa meidän kieltä. Niin siinä puhutaan sitten käsikielillä vaan, että miten se menee. Mä ennen pelasin lentopalloa. Alright. You guys have a great day, man. Joo, ei oo. Okay, I gotta get your dog water, man.